Kubi jäi. No toi vittu varmaan saatana ihan oikeesti 1 HP rampissa. Se jos olla poltitellaan. Joo. Koski heveä. Yksi on vielä 1 HP sitten rampilla. Se oli se. Toinen oli Aalla, toinen Donitsi. Kaava aina BL. Juu, mä tuun Heaveni, tai siis tänne vitun Windowi. Mä laitan CT-puolelle lätyn sit. Juu. Viikakin tulee CT. Se on tossa. Naps! Hyi vittu. Mikä mikä rundi Toivo? 5 päätä. 5 päätä. Siinä oli aika iso. dessuklippi. Siinä oli dessuklippi. Oottais tää nyt parikin 5 tuota dessulla? Ota se klippi siitä.